Α, σου είπα πέλε, γιάστηκε. Όχι, όχι. Όχι, και εσύ μόνοι. Σαν τσέγερ, μια γονιά. Βέλε με ρίο, με πελάτα. Play. Ρέιμαν, όχι, εξιά. Ρέιμαν, motherfuckers. Όσα κάικι, όταν. Ε, λίγο. Ένι μπουτόν. Λίγο λάσκι. Ένι μπουτόν. Μικά on ένι μπουτόν. Hei, kuka? Kuka mä oon näistä? Onks sä hemuli? Mennään käymään puulla, niin me saadaan helpommin selville. Onks sä toi hemuli vai? Mä oon hemuli. Hei, miks mä oon täällä? No me voidaan vaihtaa hei jätkä. Mikä mä näistä? Sä oot toi sininen huora. Mä oon nyt punainen huora. Yes, mä oon sininen. Kuka on kuka? Miks te... Vitto! Sinne! Okei. Okay. Ei, mä en ollut tota. Valitkaa nyt. No niin, mä oon täällä. No, täällä on lisää vaihtoehtoja tarvittaessa, hei. Mä en tiedä mitä mä teen, mut. Mikä sä oot? Mitä sä oot? Mä oon täällä. No niin, no niin. Mikä tää mato tässä on? No niin, haluatko joku täältä valita? Vittu, mistä mun lyöntä? No niin, just ton takia se myös pitää katsoa. Ihan sama, kyllä se löytyy. Joo, ei, me vaihdetaan se nyt. Anteeksi, me vaihdetaan ämpäriä. Hemuli. Mikä sä oot? Sä oot hemuli. Ei. Sä et lyö. Kyllä mä lyön, kun mä muistisin sen näppäin. Sitä ei kuule vaan sitä ehkä, no kokeile nyt kaikkia, niin kyllä se löytyy. Milloin mä ruvetaan pelaamaan tätä? Jee. Onks tää lyönti? Toi on juoksu. Juoksu, hyppy, jotain. Okei, okay, mulla ei lyönti. Me vaihdetaan se. Mitä nyt tuo? Tää on punainen. Jorma. Mun Jorma on punainen kyllä. Savage Swarms. Mitä tää tarkoittaa? Ei mitään. Aivan Swarms. Nyt tapetaan! Ei, kato nyt tätä. Yes, mä en kuule. Yes. Jumala! Tää on tää! Älkää vaan menkö tohon, missä on mustaa, koska siihen kuolee. No tota hittoo! Ei, venatkaa mua. Just sanoin. Just pääsin sanomasta, että älkää menkö. Mä putosin perkele! Ei, pelastun. Yes, mä elän vielä. Mis mä oon? No, yes, mä elän. Yes, mä elän. Ei vittu, mä kuolin. Ei, pelastun. Ei. Yes. Mä. Ei, mä en ollut kuolla, mä en ollut kuolla. Ei, perkele, mä kuolen. Nyt mennään, ei. Ei, tää on mitä tästä tulee? Yes, mä selvin. Hyvä kuva. Miten mä pelastin tästä? Ei, vittu. Tuopu. Ei, takasi, helvetti. Mitä tapahtuu? Takasi. No nyt me ei päästä tänne. Perkele. Sinne jää kolikko. No, perkele. Jumalauta. Älkää hakaatko koko ajan, niin me selvitään. No vittu, kun mä kannan tätä homoa tässä. Ei saa! Jumalauta, sä oot tappanut, jumalauta, perkele! Mä oon vasta jumis tässä. Niin ollaan, me ei päästä. No kun me... Ei edes mä pääsin. Hei, miksi tullaan sydän? Miksi ei mulla ole ylimääräistä sydäntä? No koska... Mitä me päästään sinne? Mitä? Hei mä vaan... Kiivet! Mä oon paras, jumala! Ai vittu! Ai vittu, saatana! Tänne! Helvetti! Vittu! Oi. Vittu! Mitä tästä tulee? Yes, mä pääsin. Päästis. Yes. Mä kuolin! Pysykää valossa! Kulkekaa valossa! Vittu, mä kuolin! Sä oot perässä. Jee, mä oon elossa! Yes, mä en kuollut 4 kertaa! Ei, me saatiin vaan yksin myyn, on ihan paskapeli. Oh yeah, samba! No kun näitä kerätään kentään aikana. Ei, ei, yksi päätin! Mitä tää piikki kalattaa? Ai vittu homo! Mene sinne, mä tapan asut sinne! Ei! Mene sinne! Ei! Yes! Ei! Voi! Vittu! Ai vittu, saat homo! Näin ne salaisuudet! Ei, yes! Ei, et tapa mua! Vittu! Yes! Sinne! Ai vittu, toi kärpäne on ärsyttävä saatana! Tappaaks? Tappaa! Mikä? Miten me päästään tonne? Tulkaa! Jää kiitti! Ei vittu! Ei, mä oon täällä ihmis! Minä nää! Jes, mä pääsin! Niin. Kattokaa, mä pääsin! Mutta hei! Perkele! Noniin. Miten tää on paran? Ui! Miten tässä parannetaan? Ai niinku kaveri. Ei! Kosketetaan sitä. Tulkaa tänne! No kun mä... Heti kun mä... Miten kauan mä joudun odottaa, että te... Noniin. Kuka on tuo hemuli? Vittu! Mä oon hemuli. No tule tänne! No kun mä... Nää lyö sieltä. Vittu, tää on vaikee peli. Kannattaa lyö nää... Joo. Onko se vaikka tulos? Älä vaan osu siihen. Okei, mennään pallon kautta. Perkele, tää on vaikea. Ipe ylös! Ipe sen kannun viereen. Hyppäät siihen nyt. Eikö sä pelannut Mario? Isikäs, pitää näyttää nyt! Kato! Noniin, tule tähän. Näin. Oi,
Vittu, se vieläkin onnistu. Ei helvetti! Älä paina uudestaan X-ää, kun no mulla ei oo X-ää, mulla on vaan... Tai siis älä paina sitä hyppyä koheesti. Oi hetto tolla. Noni, nyt! Noni, älä... Noni, noni. Ohoho! Sitten! Sitten, lennetään. Ah, no niin, nyt! Joo, no niin, nyt! Let's go. Toppaa kenne. Miten tuossa mennään? Tää on mahdoton peli. Eikä, kun siis sä pidät vaan X-ää, niinku painat X-ää ja painat toisen kerran pohjaa, niin se lentää. Näin. Eli. Hyvä. Tuttu. Saatana homo. Kiivetään tästä, kun meillä on tota valoa. Ai vittu, saa tota valoa. Me ollaan kun sessu. Ei. Rassi. Hyvästi. Hei, mä en kuollut, kattokaa mä en kuollut. Ei vaan kautta. Miten helvetissä me päästään tuosta läpi? Ei, mä kuolin. Oikeesti, miten me päästään tästä läpi? Mitä löy enemmästä? Ei miten? Ei, meillä pitää olla sitä valoa enemmän niinku tota, ottaa tosta, mikä tossa on toi. Vittu! Ei me saada tosta, kun me saadaan siitä toisesta, mikä on tuolla alalla, mutta me ei päästä nyt enää sinne takaa. Mä en näytä, mitä ne tehdään, vittu. Mä näytän, miten tätä vittu. Oota, mitä tää syöksyy? John! Ei, mä oon aina telossa. Me joudutaan ottaa tää vamma uudestaan. Ei päästä mitään tästä eteenpäin, me jäätiin jumiin. Tappakaa itsemme. En kuole koskaan. Ei ihan oikeesti, me ollaan tässä kentässä ikuisuus, jos meitä. Jaaar! No sitten saa tiedä. No niin, nyt tapetaan itseäni. Yes, meitsi voitti, meitsi voi, yeah! Joo, otetaan uudestaan. Pidetään yritetään elossa. Juu. Hei, jonkun pitää... Oho, sori. Oot tää. Niin kun mä osun vee. Jes. Näin, jos... Mitä persettä? Älkää sammu! Kiitos! Hyvä Veikka! Mitä mä teen? Annet mulle kolikko. Ei helvetti. Missä se kolikko on? Sä sait sen jo. Tee! Et sä oot tullut lämääkeen. Jos sä oot tullut lämääkeen... Mikä tää silmä täällä? Se on ovi seuraavaan osioon. Tää on ihan persessä! Just you know why. Why you and I will buy and... Meitsi voitti ton battle! Tästä näin otetaan nyt valoa ja liikutaan nopeesti. Ei! Jes mä voin. Vittu mä enää ruusin. Näin mä hyvin. Vittu. Aaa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 a
tulevaa. No niin, nyt vaan nopeesti seinä loikkia. Potku auki, mä avasin teille reiti ja sitten tuutte tänne. No niin, valtio, me mitään tässä tänne jo. Vittu, mä jäin tänne jumiin, saatana. Hyvä vellu. No niin. Hey, I'm coming back. Hey! Hello, boss. Hey! Yes, mä oon elos. Lyö perkele. Hey! Bye. No true love. Mä oon niin naurettavan perseestä. Nosta meille lisääriä. Vittu homo. Kielu valoo. Hei, nyt joku. Ei, miksi mä saan valhaa? Jes, sä kuolit! Onks toi järkevä? Ei. Tämä meinis, miksi sä herättää mut sinne saatan? En mä mennyt sua herättää sinne. Mihin sitä valoa tarvitaan kuolella? Ei sitä valoa mihinkään tarvii muuta kuin hengissä pysymiseen saatan. Aa joo, aa tää vaatii yhteistyötä. Ei tää on hyvä. Se ei oo hyvä juttu. Okei, joku seisoo tässä napilla. No oli hyvä juttu. Onks tuo vaihtoisia? Minä voin. Okei. Okei. No hitu homo! Ei vittu, jaa! Oi, mä oon hengissä. Noniin, joku seisoo napilla. Mä seisoon tässä koko ajan. Okei, yksi seisoo napilla. Sulla seisoo napilla. Joo, joku se... Mä oon tässä napilla.
Vittu mä. Herätä muutenkin. No niin. Oli. Ei! Elä! Mä mua sinne! Mä en tehnyt mitään, se oli Veikka. No niin. Mitä muun? Vittu mä. Ei, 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 ei. Ai vittu! Joku nyt seisoo sillä napilla, niin mä pääsen pois täällä. Mä seisoo sen koko ajan. No niin, nyt voitte tulla, nyt voitte tulla. Tuutte vaan. Oho, hienosti. Voitte tapattaa itteni tarvittaessa, niin mä voin pelastaa teidät. Tuhakkaan. Perkele tapaiket. No niin. Mä vaan autan. Hoi! Hoi! Tää on ihan persistä tää kenttä! No shit! Tää on ihan oikeesti siis nyt mä en syytä moniin peliä, mä syytän tätä kenttää. Tää on ihan persistä. Niin kyllä mä oon hyvä pelaamaan. Ai no, vittu mä kuolin tänään vaan! Ninja! Saatanat riisomi! Oi vittu! Hei nyt äkkiä pelastu mut. Mä oon kuitenkin meidän... Sä jäät sinne me jatketaan. No niin me taistellaan. Taistellaan loppuusti. Hei! Mikä vittu toi? Ai no kato. Otetaan se. Ja! Wow! Joo, mä tain tapattaa itteni tuun perässä. Ei kun te tuutte automaattisesti vähän ajan päästä. Ai, itikka lentoo! Yes. Ei, miksi tää itikka lentoo tälleen? Niin, oi vittu. Mitä tää ampuu? Lyöntinopista. Ei, harrastetaan seksiä. Veikka tänne. Ai tänne, vittu. Ei, helventti kun. Vittu. Täällä tapahtuu, saatana. Yes, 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 ei pelastakaa nyt, saatana. Vittu. Hei! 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 Vittu taas. Hei! Hei! Oi! Hei! Pelastakaa ittenne ja jättäkää mut henkiin. Tapattakaa mieluummin ittenne, älkää mua tapattakaa. Palautui 11 minuuttia mä lähden paskoja. Ai vittu. Ei sota kenttä. Tai siis meillä meni siinä alkuasetuksessa vähän aikaa siitä, että ei. Joo, siitähän tää kaikki johtuu. Siitä tää johtuukin. Kyllä se johtuu ihan jargonista, joka on ihan paska. Turpäki. Käs nyt lapsi. Ei, me riitellään. Jumalauta. Nyt kato, nyt mennään. Ei. Sä menet sinne. Minä menen tästä. Tapelkaa te vaan keskellä. Yes. Veikka mä oon. Muistakaa hakata noita niinku tossa etapeilla, niin saatte pidemmän valo. Ei. Noni. Tulkaa. Ai vittu, mä kuolen. Tänne vaan. Lyökää sitä. Lyökää sitä, jos haluatte pysyä hengissä. Jooko? Ei, mulla on tommonen nappulaskin. Noni, nyt lyötte. Noin. Ja, hyvä. Vittu. Hyvin hypätty. Oi! Aika loppuu! Mä jätän... Ei vittu! Mä taitan tulla tämmösen täällä. Homo! Nyt jatko. Hyvä. Perkele. Oho. Kerrotsikö joku mitään? Ui! Ei mäkin haluu tommosen. Ei mä kuoli jo. No. Se oli hieno hyvä. Oi. Tää on perisestä ilman valoa. No niin, koska se on se ainoa, millä me pystytään hengissä tässä kentässä. Oi vittu! Saatana! Tulee vaan kauhean laumana, että pätee mulle. Oi, kenttä loppuu! Vielä on vihuria jäljellä. Vielä tulee paskoja kenttiä. No miten mä tapoin? Ei saatana, siitä tulee kenttiä. No se, mitä noin heittyä? Tapailla. Ei mä katso. Imeekää peks. No! Näitä hyppääkö tästä? Tekee backsplatsin siihen, niin se pakoon pelaa. Ai vittu mun niissä. Eikö vitu kenttä läpi ja meillä meni ainakin joku 10 minuuttia! Tarkkaan on niin 30 minuuttia 54 sekuntia. Ottaa huomioon, että siinä on edelleen se, että ne alkuasetukset, mitkä mä leikkaan pois, ja sitten ne feilit. Niin... Pisteet on tullut ihan saatanasta. Ei me saada varmaan täysiä. Jos me ei saada täysiä, niin voi helvetin perseerre. No mä vedän offscreenina, että mä saan sen 300 tästä, että saisi elektronit pittu täältä pois. Niinpä. Koska se ei ole semmonen, että mikä pitää käydä hakemassa uudestaan, että menee nyt tietty kohtaan kenttään, vaan pitää vetää kenttä läpi niin, että saa sen. Noo. Ei saatana. Ensimmäinen kenttä ja seuraava kenttä. Tricky wins. Koska meidän pitää kuitenkin valmentautua tähän kenttään, että on tosiaan harjoituskenttä. No joo. Vittu! Juuri tuli hieno kuva. Mä näytän sen niin. Oi! Oi, näittekö vähän mua hyvä? No etkä ollu, koska me ollaan hienompi ihmisiä. Miss mä oon? Oi tää. Mä kuolin nyt.
Oi vittu, nouse, ota se, noin. Okei. Okay. Tässä on niin rauhoittava tämä musiikki, että mä en voi olla huonoja siitä kaikki. Ai helvetti. Mä voin kerran pisteen. Mä vaan lennän näihin. Mä en voi tiedä. Aha. Mä vaan lennän näihin. Vittu mä lennän näihin putkiin. Toi vihreä on sisään ja punainen ulos, joten pitäkää persplatsilla lyötte siihen, niin pääste yli. Vittu! Näin! Katsokaa minua! Ilmassa ei on kene! Tässä menee puoli tuntia. Ei vittu! Ei! Vittu! Ei! Mä en halunnut mennä sinne. Noniin. Noniin. Haha, vittu, eikö jää siihen? Minä voin mennä, niin te tuutte perässä, saatana. Ei! Miks mä en tajunnut tätä muuta aikaisemmin? Ei, mä menin sitä samoin. Hei, miksi mulle ei tommoista ehtoa sydäntä? Koska... Sä suora. Sulla ei oo vielä sitä. mitä tässä tapahtuu? Okei, mä panan... Aha, okei. Okei, mä lähden... Älkää menkö vielä liikaa eteenpäin, aloitan tuolla kolikkoa. No mä yritin sitä kolikkoa, mun kuoli. Se on vähän tämmönen haastava. Jarkko! Mitä mä oon tässä? Älä mene liikaa eteenpäin, me ei saada... Mä en voi olla paikallani täällä. Voit vas, yrität. No niin, kiitos. Nyt! Jumalauta. Oi, ai se niin. Vittu. No niin. Sitten tänne. Ah, tuolla on tota... Ah, salari. Saatko mä tosta missaan? Vieläkään ihmetyt. Ja vittua! Oli ihan sekasin kohdassa. No, tämä on selvä kenttä. Selvä kuin mitään. Hei, joku tappakaa se lintu siellä. No niin, hyvä. Yhteistyövoima. Ja mä kuolin taas, okei. Okay. Veikka, se on susta kiinni. No niin, mä en kuole. Musta kiinni me voitettiin. Oh yeah. Oh yeah. Kooppia parhaillaan tämän naisten. Ja sitten ne loput, jotka naisia eikä herroja. Niin ne kaikki sukupuolikkaat. Oi perkele! Sä tulet perässä. Kuka tönäs? Minä tönäsin, koska nyt päästään eteenpäin. No niin. Nyt pitää lentää, elikkä... I believe I can fly. Oi vittu! Odota! Takasi alas. Täällä on bonuksia. Rauhassa, ei lyödä! Ei, mäkin haluan elää. Oli hauassa, et... Jarkko, hillitse sitä! Lipasin sormea! Mä en oo tehny mitään! Sä koko ajan räpläät sitä myöntiä! Mä en oo koskenut, mä jään tänne sitten. Mitä sitten? Toi ei oo törkeä. Okei, tää. Ei! Wopan Gangnam Style! Nyt te näette niinku puhtaan suoritus. Mä... Yritetään nyt ihan oikeesti. Nyt mä näytän näin yhtään. Ei hätäillä. Vittu mä menen. Mitä? Mitä ai tossa? Vittu! Ai vittu! Ui. Onneks mulla olis vielä kuolemattomuus päällä. Hui vittu, mulla on intu seuraa ympyrää. Okei. Okay. Hyvä Jarkko, sä pystyt siihen. Veikka, pysy kaukana. Se on kuollut. No jes! Jes! Se on kuollut. Voi. Jes! Veikka, pysy kaukana. Se on kuollut. Jes! No onks se noin hirastat? Vähän niinku se, ja Fabian vankkaan kello on, jos ei pyy Aladinia voita, niin jäs! Tiedettiin. Aladin leppa. Ei herätä tästä henki, mennä vaan. No voi vittu! Oi! Sä oot ilkeä, tosta sydän. Vittu mä kuolen. Pysykin kuolla. Ei. Mä ei vaan mutta petti me. Ei vittu mä kuolen. Pies mä synnytyn. Mä Jarkko synnyttää mut. Jarkko. Vittu mä! Oi saatana! Ai vittu mä kerron. Ei oo kenttä vaikea, mä ai. Kattokaa mitä me tein, mä roikun mun suulle, kattokaa. Miten toi on mahdollista, että pitää olla seinä, saatana? Kattokaa. Miks sä syöt seinää? Jumalauta. No niin, otetaan se mukaan. Just go ahead and
truck in back to look how silly this is. They're gone? You have to like do... Okay. Aaron! I love you! No, I'm fucking done! I'm fucking done! Hey! Sei quella. Mi dà sapere! Oh, vitto tomato. Testa sei convinto, vita. Ehi! Oh, god. Ehi! Tomato da duale. Ciao, vita. Close enough. Oh, ei vittu, mä olen suoraan tohon. Laskepa monta kertaa toi kuolee tää aika. Tästä mä oon tehnyt vaan kuolemalasku. Hei tuonne alas. Koska tää on... Ai vittu tuo! Kattokaa mä saan 30! Et saanut, sun pitää pysyä kuolemattomana kunnissa. Eihän mä haluun päässä. Se oli hieno. Oi hyvä! Jatkaa mä elämä! Auttakaa Mikla! Ai Billy! Oi! Fuck! Tänne näin. Olkaa hyvä. Ovi on auki. The door has opened! No ei sitten ei sitten. Kattokaa mulla on ihan vitos. Tänne. Ei mä elämme sinne. Au! Yeah. Jumalauta tuolta noobeja. Ei perkele. Oi, olisiko? Ei oo mitään. Okei, okay, ei mene sinne. Okei, okay, saa olla. Fui vittu! Joo, meillä olisi oikeesti pitänyt varmaan harkatella joku pari kenttää ennen kuin me aloittiin. Pari kymmentä kenttää. No koska ihan oikeesti nää on vaikeita kenttiä. Sitten kun näitä yrittää multiplayerillä vääntää kuin... Mitä tää tapahtuu? Haiskaus. Hai. Nähän sä oot puumi. Ja, olisiko? Ja hei, meitsi on aika pro tässä pelissä. Tämähän pajoissa, kattokaa nyt vittu. No piste! Enemmän pisteet kuin äsken, 24 pistää äsken. Älä elektronit ulos. What the fuck ass? Saadaanko jännitys, tiivistyy jännitys, saatiin! Yeah! Jos mä oon saanut vähän enemmän pisteet, niin mä oon saanut tuo 350. Se on aika mahdoton saada pisteet enemmän. Onhan. Ja, tai siis ei oo. Mut jatketaan ensi jaksossa. Miks vitus? Me ette on suomuska, tässä on 20.